lähdetään poikien mettäreissulle paistamaan makkaraa pimeään mettään. Katsotaan miten tässäkin nyt käy. Puulukassa on vähän sytykettä ja puut. Reppu selässä siinä makkaraa ja kahvia. Palataanpa. Sitten ollaan vähän matkaa kävelty. Ollaan jo aika pitkälle kävelty taloa aina, kun on niin pimeä. Ei tässä mikään kauheasti. Nyt lähdetään jatkamaan. Hämääkin tuossa. Täällä on jotakin jälkeä tuolta kämpälän Lianiiksen jälkeen. Varmaan seuraavalla kerralla kun näkyy joku aukiopaikka, niin siihen mennään. En tiedä. Sitten kun lampuun sammuttaa, niin tämmönen on puhelimen näkökulma. Kun salalla päin. Niin. Jos löytäisi jonkun paikan, missä vois paistaa makkaraa ja kahvistella jänistä joku syölyvahva tuossa. Pukereille. Kauhois. Talloiksi se sinne oikein? Kauhois. Joo, mutta niin. Nähdään varmaan sitten seuraavan kerran siinä. Niin tehdään tulet. Nyt ollaan saavuttu sille paikalle, mihin aina tehdään tulet. Varmaan tuohon. Reppu on tuossa. Naapurin valot näkyy. Toivottavasti ei tule huutamaan. Tämä on kuitenkin meidän tonttia vielä. Tähän jonkinlaista tulet saapi aikaiseksi. Nyt ollaan kohta saamassa tulta. Junarataa menee jossakin tuolla. En tiedä kuinka kaukana, mutta jossakin tuolla kaukana. Anna tulet. Laita. Hyvää hajua tulee, kun tulee. Eikä tutusta sitä. Ei se sytty. No ei tietenkään sitten. Ei tässä tikku. Minä voin hakea tekemässä makkaraatikut. Tietysti tuli puukko mukaan. Mä päätin puukon. Otan nämä kuivaa. Ei tuolla. Joo, tässä kuivaa. Hanskat kuivaa. Näytän mitä meidän repussa. Onko sulla se omaa kuppi mukaan? Hyvä. Joo, sillä on kaverilla on oma kuppi. Ja minulla on oma kuppi. Joo. Sitten täällä pitäisi olla säpeitti. Siinä se. Ja siellä on makkaa. Perusiilosta sinaappi vaan nuo. Tuskin se laittaa. Nyt käyn tekemässä makkaratikut ja sitten tulen taas kuvaamaan. No niin, tosiaan sain makkaratikun haettua vähän kehno kuin kuusi. Tämä taitaa olla joku maailman pieni kuusi tuolta. Aivan kuollut kyllä oli. Ja taustassa se joku sienikin täällä toisessa päässä. Mutta kyllä tuo vähän sitä polttaa, niin kyllä sitä ei pakka tehdä. Ja kaveri on saanut sillä väliin tulo eteen. Koira. Joko se on meidän koira tai sitten se jotakin muuta. Sitten toinen hanska mennessä pallaa. Ja
Tämä hanska vielä vähän määrä. Mä taas kuivata jotain. Tän tuon. Ei näe kamerassa mitään, kun saa puhuttua niin paljon. Tai on ehettu palattu. Että joo. Ilmoittelen lisää, jos on jotakin ilmoittelun hausta. Pimeässä mettässä edelleen istutaan. Esittelin tämmi kaiken mitä mun on mukana. Täällä saattaa olla. Ai siellä on kyllä kussu. Tulit kun tuli. Ai niin. Sitten on kahvia. Ilmoittelee, jos tapahtuu jotakin jännää. Kasasin tämmöset havuista tämmösen, missä pystyy polvistella. Ne on vähän määrä. Tuli tosiaan sammuu. Yksi tuolla. Näyttää vähän pahalta niiden makkaroiden suhteen, mutta kahvia saamaan. En nyt tiedä. Kaveri sanoi, että kuuluu jotakin ääniä. En mä tiedä, jos siellä joku pyörii, niin voisi olla poisko. Niin luulen, että ei ole mukava pyörä tuolla metikossa. Tulee meidän kanssa kahville tänne. No niin, laitetaanpa kuppuset kahvia. Mulle. Loppukaan se kahvi. Ota. Otaaksi? Joo. Me juomme kahvit ja sitten päivitellään tilannetta, jos on vaatis. Tuli vähän sammuttaa. Äsken se oli ihan hyvä sen näköinen, mutta kyllä se sitten varmaan syttyy. No niin, me paistamme tässä makkarat, niin tämä video taitaa loppua tähän. Akkukin kohta loppuu, niin pitää lopetella. Mutta nähdään seuraavassa videossa. Tilaa ja tykkää.